Niin voitte äsken katsoa. Täällä on Asmilta viestinä. Ollaan joulukalenterin 17. luukun avausvideon parissa. Otetaanpas. Se luku on. Tää vitsi. Kiitos. Siitä, että miksi tässä on parempi valaistus, niin sen takia, koska minulla on uusi valo tässä. Tällainen ledi. Suklaan tuli tommonen koriste. Jonka eiköhän tää videos tästä, joten muistakaa kaikki käydä Jonas Ventin Discord-ruun, mä laitan mainoskripin tähän. Ja siis kaikki käydä Jonas mun Discord-ruulla, tossa on linkki. Discord GG, Wattis, GBG, voi päivittää sen linkin, siinä on kovallaan Discordin, mä käytän sitä Discordia. Täytyy saada, kun sä oot tämän kanavan tietoutuudessa, että keskissä, eli ihan alas. Niin tuot löytyy tommonen kuin Discord. Niin te klikkaatte sitä, niin te pääsette tähän. Tämä on lopetun kutsu. Sitten voi sitten joinaamaan. Tämä on tosi hyvä servo, kun täällä on Boti Robot Miikuus. Sitten musiikibotti Ryt. Ja sitten joo, en muista mut kaikki, mutta kuitenkin siellä sitten mä. Eikö siinä ole tosiaan meitsin Discord-servusta Minecraft, käykää joonamassa, koska se on 5x5 kuoritsi content-servu. Sä haluat pysyä mun videoissa ajan tasalla YouTube-videossa. YouTube-kanava ajan tämmöstä. Ja pistäkää tosiaan näille videoille tykkäystä. Pistää alas kommenttiboksiin kommentti, jos tulee kysyttävää tähän tai johonkin muuhun videoon liittyen. Ja tilatkaa tosiaan meitsin kanava AskMr5 YouTubessa, mä laitan mainoskripin tähän väliin. No niin, eli tässä on tosiaan meitsin mainoskrippi meitsin kanavasta AskMr5, käykää tilaamassa 160 tilaa. Ja tässä on tosiaan videoita, jos se olette kiinnostuneita, kun mennäänpäs tonne. Mä teen ihan, jos deskiä katsotaan, niin teen melkein aina videoita, että alkaa ihmeessä. Teen pelivideoita, pokekorttivideoita, kompuksausvideoita, tutoriaalivideoita, botleplipvideoita, reaktiovideoita ja Fortnite-videoita. Ja vielä lisää sitten, kun mä kerkeän, niin noita joulukalenterivideoita. Ja mulla on hyviä videoita, suosittelen katsomaan videoita. Mun nimi on Fortniteissa leikkarilla Arska24 ja tietokoneella AskMr5. Huom. Discord-servun linkki on päivitty pysyväksi. Somet huom sinisellä varrella lihavuoju. Desk päivitetty, soittolistin videoissa päivitetty, 5x5. Voitte ottaa haluatko tässäne yhteyttä minun sähköpostitse aaron.porhala.yk.gmail.com. Tässä on mun kaikki somet, Steam, Instagram, Snapchat, Twitter, Discord, TikTok, PlayStation Network ja Twitch. Ja täällä on sitten soittolistat, että minkälaisia videoita mä teen. Mä teen joulukalenterivideoita, Rocket League-videoita, pyörävideoita, race-videoita, Puriskan Dark Survival-videoita, sitten reaktiovideoita, Roblox-videoita, tutorial-videoita, luetaan kommenttivideoita, Roastars-videoita, Tuberra-videoita, Clash Royale-videoita, Clash Friends-videoita, Minecraft-videoita, Pumpidash-videoita, Provence-videoita, Spes-videoita, unboxauksia, esittelyitä ja Pokemon Go-videoita ja sitten normivideoita. Että semmosia videoita. Ja täältä jos katsotaan kaikkia videoita, niin tämmöstä löytyy. Mutta nämä uusimmat videot tänään on Fordas ja kolmannen luvun avausvideo.
jos vaan näette, että minkälaisia videoita mulla on. Tuommoista. Tosiaan. Tämmöistä videoita, jotta te olette kiinnostuneita mun kanavasta. Näitä parhaan mukaan näitä päivitellä mun Discord-servulle. Joo. Ikään. Tää mainosklippi olisi tässä. Ja nyt vaan takas videon pariin. Siinä on Meitsin YouTube-kanavan mainosklippi käyttäjä Timo ja Arsmister 5, koska miksei, kun se on ihan sairaan 5/5 kuvattu content-kanava, niin kuin ihan näin. Ja, eiköhän tää video tässä osassa ensi osaa, moro!